huomenta päivää. Se olisi 16. lokakuuta ja tämä syksy ensimmäinen hirvijahtipäivä meidän porukalla. Pinja on kyytillä ja Viitu tuossa edelmenevässä autossa. Päästetään koirat metsään ja ruvetaan katsoa mitä tapahtuu. Pinjalla oli nopeata toimintaa, että 4 minuuttia 29 sekuntia kesti haku ja löytömatka 683 metriä. Se on nyt jonkun vartin verran haukkunut, niin heitetään tuossa pyssy selkää ja lähdetään pikkuhiljaa hipsimään lähemmäs katsomaan mitä siellä on. No niin, tilanne oli se, että haukus oli emä ja kaksi vasikkaa ja tuli tieto, että se emä klenkkaa tosi pahasti. Että olisi todella hyvä saada semmoinen kippeä hirvi pois. Sitten tehtiin semmoinen ratkaisu, että tiivistettiin passit hyvinkin tiiviiksi tähän haukun ympärille. Ja lähdin köpöttelemään haukuli ja eka lähestyminen ei vielä onnistunut, mutta sitten annoin pienen karkon ja otin pienen spurtin itsekin ja sitten tuli hyvä paikka. Ja sain siihen puristettua molemmat vasikat nuriin ja koira jäi harmillisesti kaadolle ja emä onneksi se kippee emä niin jatko passilinjaa ja sijas saivat sen kanssa nuriin. Se meni 110%, että meidän avauspäiväsaldo oli sit 2 naarasta ja 3 vasikkaa. Et aamulla ampuivat yksinäisen vanha naara, millä oli kansialasvikka, että sillä oli sorkka jotenkin viallinen ja sitä ennen sitten vielä yksi vasikka. Mutta se meni hyvin. Haukku on päällä. Tuulen suuntakin näyttää sopivan, niin lähdetään haukkuun.
No niin, siinä oli tosiaan pihlaalla seisontahaukus yksinäinen lehmä ja jonkun aikaa saatiin sitä seurailla tässä ja kaanesti koiraa takaa ja se oli tämmöses hakkuuaukon takareunasta, ei tää nyt on jo vanha aukko, mutta kuitenkin tämmönen aukio täällä metäs ja pitkä aikaa kun seurailtiin, niin varmistui ettei siinä vasikoita ja sit se tuli ja tohon hyvä lampumalinjalle ja näki hyvin, että koira on tuolla jonkun matkaa sivussa, niin lehmä putos heti ja oli kyllä hieno tilanne. Mennään kaadolta päin. Ei mitään. Ruvetaan ottaa suolia pois ja päivä rupeaa olemaan iltapäivästä. Ruvetaan olemaan varmaan tältä viikonlopulta aika taputeltu. Hyvä viikonloppu oli kaiken kaikkiaan. Saatiin 6 hirveä nyt tähän mennessä ainakin nurin.